mulla oli siihen aikaan sellainen työpaikka, että silloin kun mä aloitin, niin mä kiinnosti ratsastus. Meni toisena työpäivänä tallimestarin luokse tosiaan sanoin, että hei, mä haluaisin tulla ja ratsastamaan. Sanoin, että aikuisten ryhmään tuli. Sitten mä olin lopulta sillä tavalla, että mä hain aamulla hevosen tarvitsen, olin niin ja lähdin koirin kanssa jalostelemaan kankaalle. Niin hypäsit mukavasti kyydissä. Okei, katos Riita nyt tätä reton. Ja pidät vaan kauemmas tästä rauhasta. Silloin ajohaukku. Sitä voi muuten selittää. Silloin ajohaukku päällä. Niin tässä käy nyt silleen, että se ei halua mitään muuta tehdä kuin työskennellä. Joo. Okei, eli nyt tehdään ärsykekontrolli. Joo. Ja kerrotaan vielä, Elikkä sä teet, annat sen muutaman kerran ilmasta, pyöräytät sitä nappaa purkin piiloon. Joo. Mutta et antaa sen niin kuin muutaman kerran ilmasta. Pari kertaa ilmasta ja sitten otat pois. Joo. Ja palautat silloin, kun se ei ilmasta, kun ei se valitse mitään. Niin Joo. No niin. Kuvalla. Töihin. Vähän